Kuka olet ja mitä teet työksesi? Olen Juho Kuosmanen ja olen elokuvaohjaaja ammatiltani. Millaista oli ohjata Hytti numero 6 elokuvaa? Se oli hyvin mielenkiintoista, koska työskenneltiin kiinnostavassa paikassa vieraalla kielellä ja aika paljon myös uusien tuttavuuksien kanssa. Mä usein työskentelen saman työryhmän kanssa, mutta nyt meillä oli tosi paljon venäläisiä ja virolaisia meidän ryhmässäni. Se oli monella tapaa erilaista, sitten kuitenkin hyvin samanlaista. Kuitenkin tehtiin elokuvaa niin kuin aina ennenkin. Joo. No, mikä innosti sinua olemaan osana tätä Hytti numero 6 elokuvaa kautta projektia? No, tämä idea tuli alun perin mulle, kun mä luin tämän kirjan 2011, kun se ilmestyi. Ja siinä varmaan ensimmäisenä kiehtoi sellainen tietynlainen tunnelma ja tietenkin junat. Mä rakastan junia ja junalla matkustamista. Ja sitten myös koen, että venäläinen maisema on niin kuin tosi elokuvallinen. Mutta sitten samaan aikaan mä koin vähän kiusalliseksi, että mä menisin Venäjälle tekemään elokuvaa silleen vaan vähän niin kuin eksotiikka mielessä. Mutta kun tämä oli suomalainen kirja ja tässä oli suomalainen päähenkilö, niin mä ajattelin, että tässä on ikään kuin tavallaan luvat kunnossa, että tämä ei mene semmoiseen tavallaan eksotiikkatrippailun puolelle. Ja eli olin mukana tässä elokuvassa, koska tämä oli mun oma idea tehdä tämä elokuva. Ja siitä meni sitten 10 vuotta valmiiseen elokuvaan niin kirjan lukemisesta. Valmiiseen, joka ei tietenkään tarkoita sitä, että sitä aktiivisesti työskennellään, mutta se elokuva kypsyy pikkuhiljaa ja välillä on tiiviimpiä työvaiheita ja välillä löysempiä. Että tyytyväinen olen, että lähdettiin tätä elokuvaa tekemään. Joo. No, niin kuin ehkä silleen pohjustit tätä jo vähän tuossa aiemmassa vastauksessa, mutta miten tämän elokuvan ohjaaminen kautta tekeminen erosi sun aiemmista tekeleistä ja töistä? No, kyllä se kieli oli varmaan niin kuin isoin. Että mä esimerkiksi vaikka näyttelin ohjaamista, niin teen usein niin, että mä, jos mä huomaan, että näyttelijä juuttuu johonkin tilanteeseen tai johonkin repliikkiin tai tämmöisen, että se ei meinaa oikein niin kuin tulla. Se näyttää vähän kankealta tai hölmöltä tai epäuskottavalta, niin sit mä, yksi selkeä keino auttaa tavallaan näyttelijä semmoisessa tilanteessa on niin kuin vaihtaa sitä repliikkiä, että okei, jos se sama asia sanottaisikin tätä kautta tai tehdään näin, tai sitten voi itse käydä kokeilemassa sinne näyttelijän paikalla, että miltä tämä kohtaus, miltä tämä repliikki tuntuu. Niin tässä ei semmoisia tavallaan vaihtoehtoja ollut, koska näyttelijät kävi dialoginsa kielellä, jota mä en itse juurikaan puhu. Joo. No, sä oot tehnyt pitkää yhteistyötä kuvaajan J.P. Passin ja tuottajan Jussi Rantamäen kanssa, niin mistä tämän teidän kolmikon matka oikeastaan sai alkunsa? Tämä varsinaisesti näissä työruuduissa me alettiin tekemään vuonna 2008 tehtiin puolituntinen novellielokuva nimeltä Kaupunkilaisia. Ja sitä ennen me oltiin työskennelty jo yhdessä musiikkivideossa, jonka J.P. Passi ohjasi yhdessä Tommi Tuomalan kanssa ja J.P. kuvasi sen. Mä olin J.P.n kameraassistentti ja Jussi oli järjestäjänä siinä. Ja mä olin niin huono kameraassistentti, että mä en sit itteeni sillä alueella pystynyt työllistämään. Sen jälkeen mä pääsin elokuvakouluun ja tiemme tuli yhteen sitten uudelleen 2008 tämän lyhyt elokuvan parissa. Ja elokuvassa niin tärkeää on se tavallaan, kenen kanssa sitä elokuvaa tehdään. Se muokkaa joka ikistä tekijää niin kuin ihmisenä niin, että sit tuntuu, että haluan tehdä sellaisia elokuvia, tai haluan olla sellainen ohjaaja, joka musta tulee niin kuin J.P.n ja Jussin seurassa. Että mä luulen, että mä oon ohjaajana parhaimmillaan heidän kanssaan. Tämä Hytti numero 6 on kolmas sinun J.P. Passin ja Jussi Rantamäen elokuva, joka on palkittu Cannesin elokuvajuhlilla. Niin mikä on teidän menestyksen
niin kuin salaisuus? Sitä on vaikea sanoa, mutta kyllä näissä kaikissa elokuvissa varmaan semmoinen aika humaani sydän on. Ja sitten niissä on, ne ei ole nyt puhtaasti komedioita, mutta niissä on aina myös sillä tavalla semmoinen tietty, niissä on huumoria kuitenkin mukana. Ja mä luulen, että eurooppalaisessa taideelokuvakentässä niin elokuvat, vaikka ne olisivat raskaitakin aiheita, mutta et sellaiset elokuvat, jotka myös vähän antaa löysää sille, että niiden seurassa voi jopa nauraa, niin tai ainakin lohduttautua, niin semmoiset otetaan ehkä hyvin vastaan, että se on niinku usein hyvin vakava ja aika synkkiäkin monet niinku eurooppalaiset elokuvat, mut en mä tiedä, se on ehkä yksi semmoinen, että näissä on niinku, vaikka ne sijoittuu usein vähän niinku synkkiin aiheisiin tai niissä on paljon semmoista myös surua tai jotain melankoliaa mukana, niin niissä on kuitenkin semmoinen joku vastapainoksi sitten myös huumoria, että se ei tunnu kuitenkaan sitä semmoista kovin raskaalta nämä elokuvat.